Siellä oli mies, joka oli sairastanut 38 vuotta. Jeesus näki hänet siellä makaamassa vuodematolla ja tiesi, että hän oli jo pitkään ollut sairas. Jeesus kysyi, tahdotko tulla terveeksi? Sairas vastasi, Herra, minulla ei ole ketään, joka auttaisi mut altaaseen, kun vesi kuohahtaa. Aina kun yritän sinne, joku toinen ehtii ennen minua. Jeesus sanoi hänelle, nouse, ota vuoteesi ja kävele. Mies tuli heti terveeksi, otti vuoteensa ja käveli, mutta se päivä oli sabatti. Yksi Jeesuksen seuraajien tunnusmerkistä evankeliumissa on se, että he rukoilevat sairaiden puolesta. Joku sanoi joskus viisaasti, että Jumala parantaa aina. Joskus hän tekee sen välittömästi, joskus ajan kanssa, joskus hän käyttää välikappaleinaan lääkäreitä. Mutta lopulta hän viimeistään parantaa kerran, kun olemme taivaan kodissa. Tämä antaa rohkeutta myöskin seurata Jeesuksen esimerkkiä tässä, että voi rukoilla sairaiden puolesta.